Citycon toteuttaa päättäväisesti vahvaa strategiaansa. Strategia on osoittanut vahvuutensa myös taloudellisesti vaikeampina aikoina. Viemme liiketoimintamme ihmisten luo, kaupunkien keskustaan ja kaupunkiympäristöön. Etenkin Suomessa ja Ruotsissa kauppakeskuksissamme on myös laaja valikoima muita palveluja, kuten kirjastoja ja terveyspalveluja, sekä yleensä ankkurivuokralaisena päivittäistavarakauppa. Organisaatioita on muutettu virtaviivaisemmaksi ja ketterämmäksi, jolloin pystymme nopeammin ja tehokkaammin vastaamaan asiakkaiden odotuksiin. Kauppakeskusten kehittämisessä keskitymme ensisijaisesti viihtyvyyden parantamiseen ja palveluvalikoiman laajentamiseen. Haluamme tehdä kauppakeskuksista ajanviettopaikkoja, joissa on tarjolla erilaisia alueita ja palveluja ihmisten erilaisten toiveiden ja tarpeiden mukaan. Tavoitteemme on lisätä kauppakeskusten viihtyisyyttä esimerkiksi lisäämällä tarjontaan tunnelmallisia ravintoloita, kodikkaita kahviloita, teatteria ja muita kulttuurielämyksiä, monipuolisia lasten leikki- ja ruokailupaikkoja sekä rauhallisia työskentely- ja lukupaikkoja. Lisäksi eläkeläiset ovat nopeasti kasvava asiakasryhmä, jonka erityistarpeet on huomioitava.